Mitenkäs? Oho, ups. Oi. Lähettikö pukki sittenkin kameran? Oho. Anteeksi, Aamos. Hassu kuva. Rakastan kirjoittamista. Olen viime aikoina saanut muutaman kirjeen eri puolelta Suomea tontuilta, jotka eivät osaa oikein kirjoittaa kynällä. He kirjoittavat vain niillä älykoneilla, eivätkä osaa enää itse kirjoittaa oikein. Aivan kamalaa. Tokihan minullakin on älylaite, tämä tämmönen kääntyvä näyttö. En aivan täysin hallitse 10-sormenjärjestelmää, mutta aivan hyvin olen pärjännyt tällä 2 sormen järjestelmälläkin. Olen nähnyt, että ainakin vanhemmat ihmiset käyttävät 1 sormen järjestelmää niiden kosketusnäytöllä varustettujen puhelimien kanssa, että siihen nähden olen tuplasti kehittyneempi älylaitekirjoittaja. Nykynuoret taas kirjoittavat pelkillä peukaloillaan, kauheata kyytiä. Mutta sitten kun annetaan kynä käteen, niin vauhti hidastuu huomattavasti, eivätkä kaikki osaakaan kynän kanssa oikein kirjoitusta. Hei Aamos, kirjoitapa minulle tähän hyvää joulua. Mitä tässä lukee? HJ. Juu, hyvää joulua. No eipäs lue. Tässä on vain 2 kirjainta. No juu, mut kyllä sit tietää, että se on lyhenne sanoista hyvää joulua. Aamos joutaa takaisin koulun penkille, ensimmäiselle luokalle opettelemaan kirjoittamista. Miten ihmeessä selviät toimittajatontun urasta pelkillä lyhenteillä? Mutta hetkonen, tuo sinun nuttusi. Tarkoittaako nuokin kirjaimet jotain? MC eli -celsius. Juu, tarkoittaa tietenkin, mutta ei sitä. Siinähän lukee ihan selvästi Merry Christmas. No ei kyllä lue, eikä varsinkaan selvästi. Nykynuoret. Mihin tämä maailma on menossa? Minä kirjoittelen niin lyijykynällä, sulkakynällä, vanhalla mustekynällä ja jopa liidulla. Kirjoitustaito on todella tärkeä taito, vaikka ne älylaitteet meinaa sen taidon kokonaan kadottaa. Yksi joulun toiveeni onkin, että lapset alkaisivat harjoittelemaan enemmän paperille kirjoittamista. Vaikka liidulla liitutaululle. Kunhan tekee sen omalla kädellä, omalla käsialalla. Käsialakin paranee, mitä enemmän kirjoittaa. Aamos, jos aiot auttaa minua joulukorttien kirjoittamisessa, niin saat kyllä opetella kirjoittamaan hyvää joulua. Se on myös toisen arvostamista kirjoittaa kokonaisilla lauseilla ja sanoilla. Voisimme oikeastaan huomenna askarella ja kirjoittaa loput joulukortit, että ne ehtivät mukaan korvatunturille. Mitenkäs olet muuten saanut nukuttua uuninpankolla? Oletkos tarennut? Juu, se on paras paikka nukkua. Ei palele, on pimeää ja hiljaista. Sinne ei edes kuulu sinun kuorsaus. Mitä? En minä kuorsaa. Itse kuorsaat. Nyt nukkumaan siitä. Hyvää yötä ja heippa.